Hei, mä oon Johanna Laisaari, kansallisen lapsistrategian pääsihteeri, lasten oikeuksiin ja lastensuojeluun erikoistunut varatuomari. Mä oon työskennellyt näiden asioiden kanssa lähes koko työurani pisimpään Vantaan kaupungin lastensuojelusta vastaavana lakimiehenä. Ja tällä hetkellä tosiaan nyt valtioneuvoston kansliassa lokakuusta 2019 asti vastaten tästä Suomen ensimmäisen kansallisen lapsistrategian valmistelusta. Nyt sen valmistuttua, niin sitten siitä täytäntöönpanosta. Kansallinen lapsistrategia on valmistunut tosiaan nyt Suomeen vuoden 2020 aikana, ja sitä on valmisteltu parlamentaarisen komitean kanssa. Ja lapsistrategian tavoitteena on tosiaan varmistaa, että YK lapsen oikeuksien sopimuksessa turvattuja oikeuksia edistetään aktiivisesti Suomessa. Tämä lapsistrategia perustuu perus- ja ihmisoikeussopimuksiin, ja sen visiona on aidosti lapsi- ja perhemyönteinen, lapsen oikeuksia kunnioittava Suomi. Ja tämä on tosiaan valmisteltu yhdessä parlamentaarisen komitean kanssa, johon on kuulunut kaikki eduskuntaryhmät, ja siinä on löydetty tämmöinen yhteinen tahtotila. Tämä valmistelu on aloitettu jo vuonna 2018, jolloin valmistui tämä lapsen aika 2040 -selvitys, ja sitten Sanna Marinin hallitusohjelman mukaisesti lähdettiin jatkamaan tätä työtä parlamentaarisella valmistelulla. No, tässä kansallisessa lapsistrategiassa keskusteltiin tosiaan hyvin paljon lapsiin kohdistuvan väkivallan vaikutuksista ja sen ilmenemisessä Suomessa tämän parlamentaarisen valmistelun yhteydessä. Tämä parlamentaarinen valmisteluhan pohjautui tosiaan nykytilan kuvaukseen ja sitten tähän oikeudelliseen perustaan. Ja tämä parlamentaarinen komitea on tosiaan tässä strategiassa korostanut nollatoleranssia, eli että jokaisella lapsella on ehdoton oikeus elämään ja suojeluun kaikilta väkivallan muodoilta. Ja tämän saavuttamiseksi on tosiaan jatkettava lapsiin kohdistuva väkivallan vastaista työtä Suomessa. Ja lapsistrategian mukaisesti tulisi vakiinnuttaa työtapoja väkivallan ja häirinnän ehkäisemiseksi ja ennen kaikkea varhaiseksi puuttumiseksi. Ja on kehitettävä tapoja tunnistaa tämä väkivalta mahdollisimman varhain. Ja sitten olisi ryhdyttävä suunnitelmallisiin toimiin väkivaltaa ja häirintää kokeneiden lasten palveluiden vahvistamiseksi. Eli siinä nykytilan kuvauksessa huomattiin, että näissä on edelleen heikkouksia. Ja sitten tässä lapsistrategiassa nostetaan esiin myös tehokkaiden, moniammatillisten ja monialaisten menetelmien tarve nimenomaan lasten väkivaltaisen käyttäytymisen ehkäisemiseksi. Tällä hetkellä valmistellaan tosiaan tämän hallituksen toimeenpanosuunnitelmaa, eli tämä lapsistrategiahan on kaksivaiheinen ja koostuu tästä varsinaisesta kansallisesta lapsistrategiasta, joka nyt yhdessä parlamentaarisessa valmistelussa on siis tehty. Sen on tarkoitus olla ylihallituskausinen ja näin tuottaa Suomeen pitkäjänteisempää lapsi- ja perhepolitiikkaa. Ja sitten jokainen hallitus tekee tämän lapsistrategian toimeenpanosuunnitelman, joka on sitten, voi olla hallituskauden mittainen tai sitä lyhyempi. Ja nyt tälle Sanna Marinin hallitukselle me valmistelemme toimeenpanosuunnitelmaa tämän kevään aikana. Ja tässä toimeenpanosuunnitelmassa tämän aiheen ympäriltä valmistelussa huomioidaan nimenomaan tämä väkivallaton lapsuustoimenpideohjelman sisältö, Lanzaroten sopimuksen toimeenpano ja Barnahus hanke ja kaikki muu väkivallan vastainen työ, mitä tällä hetkellä Suomessa tehdään. Että hyvin kunnianhimoisesti pyrimme tässä toimeenpanosuunnitelmassa huomioimaan aihepiireittäin näitä jo tehtävääkin työtä ja vahvistamaan sitä.